Intian latinana elää sitten yhdessä teksteissä. Ja tässä nyt on tuota Intian älysaan. Intiankin suuria frekvenssejä tässä näin. No tästä mä en pysty tarkalleen sanoa, siis Kirgisia, Altai, siellä päin ne Tarimin muumiot ovat, että liittyykö se sitten siihen väestöön. No Intiassa on vielä mielenkiintoista se, että tuolla pohjoisalueella siinä on 40% kastiin kuuluvista miehistä tätä älysaata, mutta naisista vain 10%. Eli ne miehet ovat ottaneet paikallisia naisia sitten vaimoikseen ja siinä on syntynyt tämä ero. Että jotain semmoista on taustalla ilmeisesti myös tässä meidän NN-korkeassa määrässä. No N1B on sitten tämmöinen läntisempi huomattavasti, eli sitä on ennen kaikkea tämä Espanjassa Baskialueella ja sitten myös Brittein saarilla erityisesti itäosassa. Tämä on Brittein saarilla muuten myös tämmöinen geeni, jako itä-länsi johtuen siitä, että näitä germaaneja tuli tänne tuota, itäosaan Daneloon alueelle tuonne Englantiin ja muuten se on tätä kelttipohjasta. Ja tässä nyt nämä näkyy tämä, mutta se on aika vaikea sitten kuitenkin yhdistää tuohon indoeurooppalaisiin. Mites toi Englanti, siis 8000 vuotta, mikä silloin oli siellä yleisin linja? Mä en nyt niin tarkasti pysty sitä sanomaan. Kun missään ei näytä olevan tietoa siitä, mä en ole löytänyt. Joo. Se, kun näitä on tehty niin satunnaisesti, joku se on saanut aloituksia jonkun alueen, joku haukutu tutkimiseen ja se tekee sitten siellä, että systemaattinen tutkimus. No tämä on mielenkiintoista, että R1T on suht vähän tällä alueella, missä sitten tuota tämä indo-eurooppalaiset kielet on niin kuin peräisin, mutta sen alueen sekä itä- että länsipuolella ja Euroopassa painopiste tuolla lännessä. Että tällekään mä en ole nähnyt kunnon selitystä. Kehottikainen kulttuurin haudoissa vanhimmat, eli ne on tuolla Länsi-Euroopassa. Ja no, teoria on, että siinä olisi ollut indo-eurooppalaisia miesvaluuttajia, jotka olisi ottaneet vaimot alueelta ja lapset puhuu äitinsä kieltä. En tiedä. Vaikeasti selittyy, että tämä nyt on ehkä tämä R1B semmoinen tässä indo-eurooppalaisessa hypoteesissa se kaikkein ongelmallisin, että se on yhdistetty indo-eurooppalaisiin. Varsinkin kun sitä on tuolla näin. Tuolla Kamerunissa sieltä saarissa näinkin paljon. Tämmöistä tämä nyt vaan on. Kaikki ei voi selittää. Missä ne Salomonin kaivokset sanottiin olevan? No niistä nyt on monenlaista teoriaa, mutta onko ne nyt sitten ollut Etiopiassa vai onko ne sitten ollut täällä Saudi-Arabian puolella, vaikea. Siitä ei nyt kai ihan selvää. Mutta ei missään tapauksessa noin kaukana tulla Afrikassa. Milloin tämä R1 on, tämä on se syntynyt suuri? No sekin on tämmöinen vähän kysymysmerkki, että vanhimmat hautalöydöt on 2800 ennen ajalaskun alkua. Mutta onko siitä nyt edes kukaan suostunut sitten, kukaan ei ole siitä suostunut edes sitten arvailemaan, koska se on itse asiassa syntynyt. Tämä on nyt se iso ongelma todellakin tässä. Mutta tämä on nyt se nykytilanne, että R1A on Itä-Eurooppa, Keski-Eurooppa ja R1B on Länsi-Eurooppa. Tässä on se ryhmä, joka on suuri. Sitten tässä on se N1C, eli tämä meidän NMme. N1B on tuo savojeeli, ja sitten tämä I-vari on tämä germaaninen täällä. No on täällä N1Btä kyllä valtaryhmänä tuolla. Tämä nyt menee aika lailla tuonne Aasian ja Euroopan rajamaille sitten täällä Baskianmeren pohjoispuolella. Ja nämä ryhmät J ja J, täällä ne on niitä ensimmäisten maanviljelijöiden mukana kulkeneet. Tai siis tämä on itse asiassa, voi olla niiden syntyseutujakin täällä, että ne on, niitä on pienempiä määriä sitten, täällä ne on aika tavalla hävinneet. Ne on itse asiassa maanviljelijöiden ryhmä. Mites ne punatukkaiset muumiot siis Kiinassa olisi? No niitä Tarimin alueen puolta. Mutta oliko siellä N1-muumioita? Nyt mulla ei ole siitäkään niitä tilastoja, kun on. Ei, kyllä ne on näitä indo-eurooppalaisia, ei ollut ämmää siinä. Mutta punatukkaisia? Joo, punatukkaisia kyllä. Ja siis sitä samaa punatukkaisuutta, mitä sitten toisaalta on täällä
täällä kielteillä täällä näin, että ne on niin kuin katsottu, että ne on samaa kantaa. Ja alun pitää se punatukkaisuus on nyt sinne neandertaalilaiseen sitten niin kuin yhdistetty, että se on sieltä tullut nykyihmiselle. Mutta se on sitten ollut piilevänä ja se on jossain tuolta ilmestynyt. Mutta mitä linjaa siis skotit oli? Mulla ei ole siitäkään nyt mitään tarkempaa. Tämä oli valtava alue, että tästä pitäisi pitää semmoinen 24 luentotunnin sarja, että saisi kaiken tuon niin kuin läpikäytyä. Joo. Mutta tässä on siis se Keski-Euroopan varhaisin maatalouskulttuuri, niin sieltä ei kun tunneta näitä R1B-tä, R1A-ta ollenkaan, vaan ne on semmoisia ryhmiä, jotka on sitten käyneet harvinaisemmiksi. Et ne on ihan selvästi kyllä tulleet siinä niin kuin myöhemmin. No, tässä on nyt viikin kartat siitä, että miten miesten ja naisten haprotyynät on aika lailla eri tavalla reissä. Eli nämä yleisimmät, eli naisten H, no lähtö Afrikassa, sitten tänne Aasian länsiosiin, siitä Eurooppaa ja sitten tuonne Suomeen ja sitten tämä Aatamista alkaen Lähi-idän kautta tänne Itä-Kiinaan ja siitä pohjoiseen ja sitten Suomeen. Anteeksi, mihin sä laittaisit naisista uun tulemaan? No uun on se on syntynyt mitä ilmeisemmin tällä alueella, että ja sitten siirtynyt Eurooppaan sieltä, koska se on niin vanha, että ei Euroopassa silloin ole ollut vielä niin kuin ollenkaan muuta kuin neandertaalilaisia. Ja toisaalta se ei ole myöskään kovin paljon itään mennyt. Et siinähän tämä on poikkeava tämä meidän N3, että mikään muu ryhmä ei ole mennyt näin kauas itään ennen Eurooppaa tulemista kuin tämä N3 tai N1C, niin kuin se nykyisin esitetään. Saksastakin nyt löydettiin siis 3000 vuotta vanhaa N1C:tä. Onko? Joo. Ihan tuore viime vuonna. Joo, mitä yrittäisin googlata esille, että se on tosiaan, se on mysteeri, että sitä ei ole esimerkiksi tuolla Oleni Ostrovin kalmistossa mesoliittisen ajalla noin 7000-5900 ennen ajalaskun alkua. Sieltä on tehty nämä haplotyyppianalyysit. Siellä ei ole N-ryhmää, mutta sen sijaan siellä on C-ryhmää, joka on sitten tuommoista itä-aasialaista. Toinen, joka on hävinnyt Euroopasta sitten sen jälkeen. No niin, ja tässä nyt on nämä miehen ja naisen ryhmät niin kuin tällaisella mallilla esitetty havainnollisesti, miten ne polveutuu toinen toisista. Mutta se nyt se isoin muutos, mikä nyt sitten viikin ja tämän toinen mun tämmöinen varhainen lähdekirja tämä on. Siis mä oon kasannut tämän kymmenistä artikkeleista ja nettisivustoista tämän. Mutta kun oli nyt kaksi kirjaa, siinä oli tämä viikin kirja ja Oppenheimerin kirja, nyt mä alun alkaen luin tätä varten. Ja vielä tuossa 2000-luvun alussa katsottiin, että 20% korkeasta eurooppalaisista polveutuu vanhoista pyytäjistä, vain 20% lähinnän maanviljelijöistä. Niin nyt kun noita voita on tutkittu, niin se on kääntynyt päinvastaisiksi. Alle 20% on tämän vanhan mesoliittisen pyyntiväestön jälkeläisiä ja 20% polveutuu sitten näistä kahdesta muuttoaallosta. Ensin kun maanviljely tuli ja sitten nämä Itä-Euroopan valtuuna puhuvat nomadit tulivat. Eli nämä maanviljelijät noin 6000 ennen ajalaskun alkua alun pitää Lähi-idästä, mutta Anatolian eli nykyturkin kautta. Ja noin 3000-2500 nämä indo-eurooppalaisten kielten puhujat on saattaneet tulla kahtena eri aaltona vähän eri aikaa sieltä. Ja no tässä nyt on J, joka on tämmöinen maanviljelyskulttuuri, niin kuin haplotyyppi, jota on vielä runsaasti täällä Lähi-idässä ja Italiassa, ja se kertoo, tämä on nyt ehkä niitä parhaiten johonkin sopivia. Eli tässä on Välimeren pohjoisrannan varhaisin maanviljelyskulttuuri, niin sanottu Karjan Well. Niin se menee aika hyvin yksin sitten tämä J kanssa, eli mitä ilmeisemmin
Ilmeisemmin se on sen mukana tullut. Sorry, mikä aika se oli tämä vanhin? Se on noin 6000 ennen ajanlaskun alkua. Ja tässä on sitten erotettu eri kansojen geenistä, mitkä on sitä vanhaa, tuolla okran välillä, vanhasta neoliittista perua, sitten sinisellä, jotka on näitä Länsi-Euroopan pyytäjiä, ja vihreällä ne Jannajasta tulleet indoeurooppalaisten kielten puhujat. Eli niin kuin näkyy, niin jossain Sardiniassa väestö on likipitäen kaikki näitä varhaisia maanviljelijöitä. Ja jossain Norjassa tuolla ylimpänä on hyvin vähän varhaisneoliittisia maanviljelijöitä ja paljon näitä indoeurooppalaisia. Virolaisissa hyvin vähän tätä varhaisneoliittista maanviljelijää, paljon näitä Länsi-Euroopan pyytäjiä ja on sielläkin puolet sitten tätä indoeurooppalaista jamnaja-taustasta väestöä. Suomea tässä nyt ei ollut tässä. Miten voi olla, että Suomi jätetään? No, joskus Suomi on hyvin esillä, kun ollaan innostuttu siitä, että suomalaiset on erilaisia kuin kaikki muut, niin sitten se tökätään sinne. Et se eihän tuossa ole kuin Euroopan kansoista kuin pieni murto-osa. Tuossa on ehkä parikymmentä, mutta lueteltu. Mut siis, maita ja kansoja vaikka kuinka paljon. Mutta kyllähän suomalaiset siis todennäköisesti on vihrein kansa olisi tässä. Kyllä on. Siis olisi itse asiassa huomattavasti, siis sinistähän siinä pitäisi olla erityisen paljon. Eli näitä Länsi-Euroopan pyytäjiä ja indoeurooppalaisia sitten on itse asiassa vain 11%, koska se on se L1A ja B-osuus, se on 11% suomalaisista, eli niitä ei ole paljon. Mutta se I on sitten vanhempaa perua, mutta se on vähän, senkin alkuperä on pikkasenkin. Anteeksi, nyt pitäisi ruveta lopettaa. Näin se oli. Okei, mutta kyllä mä nyt tämän pääsin tässä loppuun. Opettaja, opeta. Saanko mä sanoa siitä?